Ai, täällä on huono mä. Sen kuitenkin. En mä ois kuivakkoon tuon salaman lyönnä. Tän tommosta. Aika kuiva kohta, etten sanois. Nyt on kato. Tos on kovene. No kiva. Joo, voit vetää löysät pois. Joo. Joo. Ammuttu naru sinne. Ylös, en tiedä. Se on huomattavasti enemmän vipuvartta kuin että jos pistäisi tästä vaan vetoa, eikä tarvi mennä itse niin kuin estas. Entä kumma pehmeä pohjaisella kengin lähinnä? Pikku kiipeily vaan, niin heti kyllä käy jalkapohja. Se on varmaan hyvä suunta se.
se äkämättä kuitenkin. Sivupaino 6. Vinssillä ammuttu naru, pum pum. Tässä kiinni ja ylhäältä korkealta blokin kautta auton perään. Auton perään ja... Siinäkin on vähän alkavaa, juuri laho on. Vinssillä viedään, sahalla tuodaan, eiku mitä? Joo, vähän. Sieltä se tuli. Sieltä se tuli. Mm-hmm.